Nyt Jari, turpa kiinni. Tällaiset pikkuja tekee niinku mihin telkkaria. Menee sänky pois. Aivan samasta sauhua. Ei Jari, ei! Vittu! Tekää vittu naitti meni teidän kyyti siihen. Se on 4 päältä. Mä oon ihan rauhassa. Se huitaa. Lähti, nyt lähti. Päästäkää se maa. Jari, päästä mut pois, kohta tulee munille kovaa. Hei! Mitä Taavi oli tuo? Kemo. Eikä nyt suu. Suuttu sen toinen. Joo, mun sänky niinku vetti 1000 osa Jari. Vittu ei. Jari! Jari voi vittu! Jari Vittu särmää se! Särmää se saatana! Jari rikko munkin sängyn vittu. Ja Jari munkin sänky. Noniin, voi vittu mikä jätkä. No mä Teemu sun sängyn rikkonut. Ihan mahdoton Jari rikko kaveri. silloin Jari, niinku särmää. tavunkaan rikoitte mun sängyn, meni puoliksi. Ihan mahdoton kaveri tää Jari. Se meni ihan puoliksi. Jari! Vittu nyt se! Kela se oli 24 silloin. Se oli se mikä. Ole hiljaa huona. 24 oli se. Oh my god. Oh fuck. Saatana. Vittu mikä asento. Kelappa kun tästä muuttaa tää näin. Sattuu! Jari, nyt lähtee ulos rauttuu! Sattuu, me mennään ulos rauttuu! Ai vittu Janne, nyt te käydepää pois! Vittu murapää, ai saatana! Tässä käy vielä vaan. Ei. Ihan rennosti, hei! Nyt vähän on. Jari, mennään. Jari. Tuo pian. Eikö varmaan? Ei vittu lasket samaan hyvin. Ulos. Jari! Lähdä rauhaan. Sä petaat eikä sängyn. Pistät sen kuntoon. Nää! Yksin! No meikä auttaa. No niin, pistetään. Särmätään pesi. Se mä oikeesti suus. Joku pian pahemman Toni, todella pahan. Kuka persti pahasti? Se oli Henri. En oikeesti edes koskenut Pierroa. Kyllä sais. Pahasti No haisee. kyllä kai vittu kun uurasen vittu 40 senttiä halka sieltä oleva kyrpaan perseis, niin kyllä siitä vittu kaasua pääsee kun verisuonetti paistaa. Pahasti haisee. Ei pidä paikkansa. Tää on se ihan vitu pahasti. Tää on Ei haise! Uurasen. Petaa sitä sänkyä. Ei saatana. Hei, nyt särmättä meidän tuon turpaa. Joo. Etkö hakkaa mua joo. Ai vittu. Mä sanon mitä sun hakata. Ei, se on Sari. hyvä. Särmät kulmat. Särmää sieltä kulmasta. Särmää! Joo, heti särmää. Tää on hirveä kulma. Vitun alikersantti, särmää se saatana. Tää on kulma, ihan hirveä. Joo. Älä vaan lyö mua enää. En mä lyö. Kireä. Oi, Ei vittu, tää meni ihan päin vittua nyt. Ei mikä mennyt vittu. Juodaan viinaa, tullaan viisaammaksi näin. Juodaan viinaa. Rauhoitu, miksi sekoilet? Jätkä sekoilee. Kato nyt vittu mikä sekopää toi on. Ai vittu. Ei. Tonneli, älä mene sekaan, anna poikia. Selvittää tää keskenään. No okei, poliisi tulee väliin. Yllättäen poliisi tulee väliin. Hei!
Ei Taneli noin! Ei, kuka nipistää nännestä? Älä! Jari! Älä nipistä! Vittu, ei se on minä. Vittu, onko vittu tippuu. Katsotaan miten tää kasa niinku menee. Ei! Eikä aina vissiin kuka nauttii. Tää hajoo tää meidän. Ai vittu muu. Ei se on mulla päivä oikein. Miten nouse? Nouse! Vittu! En oo! Saatana. Puna täällä. Se oli jo. Ei kauan, Jari! Vittu Jari saa raiskauksen. Mitä helvettiä? Ei Janne, nyt loppuu. Ei, vittu. Ai. Nyt loppuu oikeesti tää läppä. Oi vittu, käteekin sattuu saatana. Ei Jari, Särmä kun punkka! Älä koske mun alushousuja. Jari, särmäät se punkka, eikä mitään muttia. Särmäät se punkka. Särmäät se punkka. Eikä irti! Tapakoon joka ikisen. Särmäät se punkka. Ihan justiin tapa joka ikisen. Särmäät se punkka, niin on minua muttia. Jari, hyvä. Särmä lähdetään ylös. Jari! Ei vittu tule sinä särmää, saatana kun hajotit sen. Punaнаama vittu. Särmää vittu vai? Vittu Janne on salissa. Vittu! Niinpä! Vittu Jari! Nyt lähti pleksiin vittu. Nyt lähti pleksi. Vittu Jari, helvetti! Vittu on ja jos vittu on nappula, vittu on tapa jokaisen. Vittu Heikki, pitää kameraa. Sori Heikka, ei ollut. Me! Alas. Janne koja. Tee Särmän punkka. Janne koja. Särmän punkka. 2 minuuttia aikaa. 2 minuuttia vittu aikaa, vittu homo! Mene särmään se vittu punkka! Mitä helvettiä! Haluat se turpaa vittu naasi! Vittu naalikersti panu vittu! Vittu mä tapan. Tee Särmä sen turpaa! Vaikka mä nautas, mutta meillä on tiako! Painit sinä känniä nyt vittu niin. Penkkiin saatana. Voi vittu! Mitä helvettiä, Taneli! Nyt menee. Jari, Särmä on punkka! Särmää vittu punkka! Mitä vittua sä pidät tuosta kiinni vittu? Munapää saatana. Nyt rynnäkkö! Eihän nyt tänne nyt mitään. Mennään yhdessä! Ei nyt mitään. Ei hakkas! Pitää särmätäänkin vetää noin. Ei nyt ylös. Hei, jätkä! Ylös saman tien! Ylös saman tien! Okei, eikä se ole neulosrautia kaikki. Ei Jari! Jari nyt loppu! Ulos! Ulos! Nyt loppu Ja ulos! Ulos! Nyt loppu oikeesti! Ulos! Lähdetään kaikki ulos! Lähdetään ulos! Särmätään nyt. Eikö me lähdetään ulos? Särmätään nyt. Eikö me lähdetään ulos? Mulla on mun kalekas se on. Ei ole Ulos! tässä. Lähdetään ulos 5 minuuttia. 5 minuuttia. Me lähdetään ulos. Et sä ota nyt mitään! Vittu, me lähdetään ulos! Tanne, me mennään ulos. Tässä on viinaa. Kenenkaan tää on? Loppu. Kenen tää on? Juo pois vaan. Ei enää pysty. Mä tulee vanhaksi perkele. Mäkään en pysty ilman. No pitää kattoo kuukausi tuolla vittu opiskelussa. Jumalauta. Haluan tätä suoraan litran pulla. Ai. Otetaanko toisen? Avaa korkea. Ah! Soittaa vaan Annikalle. Mä oon juonut yhden. Ai jaa, no se on kyllä. Joo. Otetaan tää jätkien kanssa just toiseksi. Ja nyt se on persit, kun eilenkin kun lähti ryppään. Niinku sen kanssa. Sitten mentiin joskus sen kavereille. Tässä joku puoli tuntua jotain matkailua. Ne oli vittu hyviä tyyppejä, kun alkoi eka oli vähän sellainen jäinen. Mä nyt menin vaan sellainen, että joo, terve Aleksi. Niin isännälle sanoi, että kiitos, että sain tulla. Ei mitään. Sitten juteltiin siinä kautta jotain hot shotsia ja puhui jotain paskaa siellä. Sitten rupes tulee olympialaiset. Sieltä erottui niinku ne vittu urheiluseuraajat nää. Sitten niistä löytyy vittu hyviä. Oli ihan hauska.
lopulta. Niin, ei ne korjaa aina pois. Vähemmän vitkitä just tonkin takia. Ja tossa huomaa, että menet porukkaa sisälle. Sitten jossain vaiheessa mennään vaikka saunaan ja sitä aletaan kyselee, että no vitsi kävi kiinni, mä kävin siellä ja mä kävin siellä. Sitten mitä, no missä sä kävit? No en mä käy. No mulla on diabetes näin päässä. Joo, no vittu, no päästä sieltä. Se oli vuonna 97, kyllä vielä jotain. Se oli jotain kulttuurisorin jälkeen. Se oikeesti käy noin. Sen takia mä olisin mennyt.